niin, Bana, Atlantis kaatui 0-3 lukemin. Mitä oikein peli meni? No joo, fudispelissä on aina kaksi selkeät semmoista tavoitetta. Pelata hyvin, voittaa. Tänään ei pelattu ehkä hyvin, mutta voitettiin. Tietysti täällä on siis kapissa se korostuu, koska siitä tippuu niin kokonaan pois, jos häviää. Ja voitettiin Hämeenlinnan 4-0, nyt 3-0. Että kapissa ollaan oltu, niin pelattu niin kuitenkin tuloksellisesti erittäin hyvin. Keke iskit voittomaalin tässä Atlantis-pelissä. Kerro siitä vähän. Ei mitään. Mä sain tuossa boksissa niinku pallo. Tuli takaa 15. Mä niinku lähdin päättää vetää, niin sitten pallo meni maaliin. Ottelu päättyi siis 0-3 lukemin. Kerro vähän pelistä, minkälainen peli oli? No aluksi oli vähän vaikeet, että oli aika nihkeet, mutta sitten me koko ajan peli edetessään niin saatiin homma haltuun ja sitten me saatiin se yksi maali. Se oli. Laitettiin pelaa sitten ja kysyi sitten loppuun vai saako menestyä hyvin. Minkälainen toi kenttä oli? Näyttää ainakin todella kauniilta. Siis kenttä oli hyvä, ei siinä mitään valitettavaa. Et me hyödynnettiin kentän leveyttä ja pituutta. Et kyllä vastustaja juosi ja sitten ne väsyi siitä.